Olipa kerran ufomies, joka asui kaukaisella planeetalla. Hän oli ollut hyvin toimelias ja onnellinen, ja hänellä oli paljon kavereita. Nyt hän oli kuitenkin onneton. Rakas kotiplaneetta oli muuttunut kuivaksi erämaaksi. Mitä ufomies voisi tehdä? Ufomies tilasi suuren pinon matkaoppaita. Jossakin päin maailmankaikkeutta täytyi olla kaunis planeetta, jollainen hänen kotinsakin oli ollut. Lopulta ufomies löysi toinen toistaan kauniimpia maisemia. Ne kaikki löytyivät maaplaneetalta. Ufomies pakkasi lentävän lautasensa täyteen banaaneja, hyvästeli ystävänsä ja suuntasi galaktisen GPS-laitteensa universumin toiselle puolelle. Matka maahan saattoi alkaa. Lopulta ufomies saapui maaplaneetalle. Kuinka kaunis se olikaan! Niin erilainen kuin kuiva ja eloton kotiplaneetta. Ufomies tunsi tulleensa kotiin. Nyt hän oli onnellinen. Mutta sitten, eräänä päivänä. Ufomies oli syönyt viimeisenkin banaaneista, jotka hän oli lastannut lentävään lautaseensa. Nyt alkoikin vatsaa jo kurnia. Miten ihmeessä ufomies saisi lisää banaaneja syötäväksi? Sitten hän keksi. Hänen on haettava työtä, jotta hän voisi ostaa banaaneja. Ufomies meni työvoimatoimistoon. Siellä hän kävi seuraavan keskustelun virkailijan kanssa. Hei, minä etsin töitä. Mitä töitä olette tehnyt? Kuljetin kuukiviä, korjasin lentäviä lautasia ja ajoin avaruusbussia. Onpa autoja töitä. Saisiko nähdä koulutodistuksesi? Mikä se on? Etkö ole käynyt koulua? Ennen kuin saat töitä, sinun pitää mennä alakouluun. Mikä se on? Lopulta ufomiehelle selvisi, mikä alakoulu oikein on. Siispä kouluun, sitten töihin ja sitten syömään banaaneja. Kun ufomies saapui kouluun, kaikki lapset vain tuijottivat häntä hämmästyneinä. Silloin ufomies tajusi, että hän on erilainen kuin muut. Ufomies istui pulpettiinsa palakurkussa. Mitä hän tästä seuraa? Oli kulunut jo viikkoja. Ufomies oppi uusia asioita siinä missä lapsetkin. Mutta lapset eivät ottaneet häntä kaveriksi leikkeihinsä. He osoittelivat häntä sormella ja nauroivat, koska ufomies näytti heistä niin hassulta. Lapset eivät ymmärtäneet, että ufomiehelle tuli paha mieli. Sitten eräänä päivänä tapahtui jotakin odottamatonta. Koululuokka oli syttynyt tuleen. Opettaja, lapset ja ufomies olivat turvassa koulun pihalla. Mutta ufomiehen luokkakaveri Kalle oli jäänyt yksin liekkien keskellä. Palokunta oli hälytetty, mutta se ei ehtisi ajoissa. Miten Kalle nyt kävi hätää? Ufomiehet eivät pala tulessa ja heillä on monta muutakin arvokasta ominaisuutta. Ufomies juoksi palavaan luokkaan niin lujaa kuin jaksoi. Sitten hän alkoi puhaltaa supervoimakkailla keuhkoillaan liekkejä kauemmaksi. Eikä aikaakaan, kun tuli sammui. Ufomies pelasti Kallen hengen. Ufomiehestä tuli sankari. Kaikki halusivat olla hänen ystäviään.
Nyt lapset ymmärsivät, että erilaisuus on rikkaus. Meitä on monen värisiä, kokoisia, ikäisiä ja ajattelemme asioista eri tavalla. Mutta se vasta onkin hieno juttu. Kannattaa siis olla kaveri ihan kaikkien kanssa. UFO-mies oli onnellinen. Oi.